vie meidät, Tero, tätä ikonista hahmoa kohti. Jos kutsuit Anthony Modestea talismaaniksi, niin löytyy tuosta seurasta, eli FC Kölnistä vieläkin pyhempi hahmo. Häntä kutsutaan maskottien Cristiano Ronaldoksi, ja voitte jo arvata, että puhumme tietenkin Hennes Pukista. Hennes Pukki on yksi ikonisimmista maskoteista, mitä urheilupiireistä löytyy. On kotkia, on ollut Keilakotkaa, on ollut Der Adler-kotkaa Eintrachtissa ja niin poispäin, mutta Pukistaan Kölnää tunnetaan, ja mikä on Pukkejaan Hennes 9. siitä seuraavassa. FC Köln 2000-luvun melkoinen hissijoukkue, mutta samalla sen historiasta löytyy muutamat mestaruudet ja 4 Saksan Cupin voittoa. Mutta Kölnistä eli kilipukeista puhuttaessa ei voi olla mainitsematta Hennestä. Tämä fanien rakastama maskotti on ikoninen hahmo. Kaikki kaupungin ihmiset tietävät Henneksen. My theory is that Hennes is the patron saint of the city of Cologne and its football club. You can see that when you're out and about. He was immortalized on Cologne Cathedral, where he's been hanging as a stone gargoyle since 1962. You see Hennes everywhere you go in Cologne, on stickers, as a plaster sculpture, and when FC play. He's the very first to run onto the sacred turf, even before the millionaire players. Alkujaan helmikuussa 1950 Sirkus Williams lahjoitti historian ensimmäisen kilipukin seuralle, ja nykyinen Hennes-maskotti on jo 9. Maskotti on nimetty seuran entisen pelaajan ja päävalmentajan Hans Hennes Weisweilerin mukaan. Nykyinen Hennes on 3-vuotias ja painaa noin 80 kiloa, ja pyhimyksen tehtävien ohessa hän on myös saanut 5 jälkeläistä. Verrattuna Hennes 8. Hennestä on kuvailtu urheilullisemmaksi ja enemmän hevosvoimia omaavaksi maskotiksi. Cristiano Ronaldo ist nicht mehr weit, würde ich sagen. Die Übung macht den Meister, sagt man ja immer, und mal schauen, was er dann in 3 Jahren mit dem Ball alles so drauf hat. Korona oli raskasta aikaa jalkapallokatsomoiden ollessa tyhjinä, ja silloin myös Henneksellä ei ollut Kölnin eläintarhasta asiaa stadionille. Yleisö on nyt palannut ja samalla myös seuran pyhimyshahmo. Hennes 9. Rhein-Energie-stadionin ruhtinas on täällä jälleen auttamassa Kölniä menestykseen. Tekisi mieli kysyä, Ville, jos saisit valita jonkun eläimen jalkapallojoukkueesi maskotiksi, niin minkä valitset? Henneksellä on 5 jälkeläistä, joten eiköhän sieltä tänne Suomeenkin saada Hennes, meille. Hennes 10 löytyy siitä joukosta. Katsojille tiedoksi Teron kanssa pohdimme kyllä sitä, että olisimme rekvisiitaksi esimerkiksi tähän väliin kilipukin saaneet, mutta emme tällä aikataululla. Ei onnistunut. Kysyin vaimon siskolta, mutta ei sori.